vietua tänne. Mä en tunne ketään, kuka muka sekään. Mun kulmilla kaikilla on kakolla levää. Sehän voi olla ihan kuka vaan. Suomi on sekakäytön luvattu maa. Jos sulla on tarve, siit on jo anthem. Mun kulmat on uuden sukupolven supermarket. Enkä pyyä anteeks, me ollaan vaan vankeja. Aukastaako eka korkit vaan ranteet. Tänne mä oon rauha, sen enempää laulaa. Laulu linnuilta katkee ne kaulat. On David Icke, Crazy Bitches. Lahemailla veikö teitä leikit sikseen. Eli nimi on Kike. Ollu alustana täällä Lahti Unitedissa. Muita bändejä, missä on ollut mukana ja on mukana edelleenkin, niin on Fuckheads ja Markattaa kanssa toinen puolisko, Mäpi on toinen puolisko. Lahti United on oikeastaan kasapirun kovin räppäreitä Lahden alueelta. Siinä on jokaiselle vähän jotakin, että mä muistan, että ketkä tuossa Koplasta pisti sen avuille ja sen prokkiksen ja mulla pyydettiin mukaan. Ja totta kai lähin mukaan. Hyvä töys siis on Lahti United. Minkälaiseen tarpeeseen Lahti United on perustettu? No ei se ole oikeastaan perustettu sellaiseen nälkäisyyteen, koska Lahdessa on ollut aina kova räppikulttuuri ja moni artisteja, ketkä osaa niin sanotusti riimaa. Elikkä siinä on, haastetaan itseämme porukalla. Meitä on kuitenkin monta artistia erilaisia. Eli siinä on kaikille, niin kuin sanoin, vähän jotakin ja jokainen voi fiilistellä niitä omia, mitä tykkää. Eli löytyy kovempaa materiaalia, vähän softimpaa materiaalia ynnä muuta semmoista, että jos et kuunnellut, käy kuuntelemaan. No biisi oikeastaan syntyy, niitä nyt ei ihan hirveästi syntynyt, mutta koko ajan itse asiassa studiossa syntyy, eli palotellaan vähän ideoita alkuun, sitten mennään isomman porukaan studioille. Meidän tuottaja MGI tarjoilee meille herkkuja ja niin sanottuja biittejä ja käydään niitä lävite ja katsotaan mihin tulee ideaa porukalla. Ja kun löydetään siellä, niin yleensä kirjoitetaan suoraan paikan päällä. Mennään studioon, nauhoitetaan, se on siinä. Sitä vaihetta voi kutsua demovaiheeksi. Sitten katsotaan, kuunnellaan sitä jokainen omilla tahoilla ja sen jälkeen katsotaan, tarviiko siihen jotain lisätä vai pistetäänkö rakana purkkiin. No itse asiassa toivon mukaan se ei ole vaan sellainen pieni, muutaman biisin setti, vaan luvas on tulos lisää, ihan varmasti onkin, koska siitä ollaan jo vähän niin kuin sovittu. Ja ainut tietty ongelma keikoissa on, koska monella siellä on kuitenkin niin monta artistia, ketkä kiertää tahoillaan, eli mitä päiviä siellä lyö lukkoon. Eli keikkoja luultavasti Baltiarallaan voisi tulla 5-6 vuoteen. Sitten nyt jokaisen oman naamansa näkee, missä päin Suomeen tahansa, ketä niistä haluaa mennä kattoo. Mutta ei se jää yhteen biisiin, siitä on tulossa tällainen ihan kova juttu. Eli mössö oli joulupäivän 25.12. odotettavissa 1,5 tuntia pelkkää tykitystä. Siellä tulee yhteisiä biisejä, siellä tulee spessubiisejä, siellä tulee jokaisen artistin omia biisejä, tuu väijyä. Syökää hyvin, älkää hakata toisiaan. Lahden ajan.